sitä joko vihaa tai rakastaa. Tai sitten sitä on vaan pakko tehdä. On se tärkeä ominaisuus ja itse asiassa aika helppo tapa kehittää kestävyyskuntoa. Sen takia tästä onkin kiva puhua, koska harjoittelun pystyy lähes kaikki. Mä kerron kohta, mitä mä oikeasti mieltä tässä peruskestävyysharjoittelusta tasavahtoisista lenkeistä, mutta eli kestävyyskunnon kannalta niin erittäin hyvä ja hyödyllinen ominaisuus, että muun muassa palaudut paremmin treeneistä ja kestät sitten rankemmankin treenin ja palaudut siitäkin hyvin. No miten sitä kehitetään? No aika matalatehoisella harjoittelulla. Ja itse asiassa mun mielestä sitä kannattaa kaikkien treenata lajista riippumatta. Vaikka se vaan voimailisit, eli käy salilla, niin silloinkin peruskestävyyttä olisi hyvä treenata. PK-lenkeissä on sekin hyvä puoli, että välillä voi vaan pysähtyä ja nauttia vaikka tällaista maisemista, mitä täällä on nyt tarjolla. Sitä on vielä fyysisesti niin väsynyt, että vielä niin sanotusti aivot toimii paremmin kuin jossain maksimikestävyyslenkissä vaikka. Eli tää tekee niinku mielelle ja keholle tosi hyvää. Mulla henkilökohtaisesti välillä haasteita pysyä vauhdissa, kun varsinkin silloin, jos kulkee, niin tekee mieli lähteä sit juoksemaan lujempaa hirveän herkästi. Mä lupaan, kun sä pääset tästä tietylle tasolle, niin sä opit kyllä nauttimaan, että sitä vain niinku juoksia ja juoksia. Hyvä, mä jatkan tästä. Vaikka PK-treeni on kiva, niin mä kyllä tykkään jostain muusta enemmän. Mä tykkään enemmän semmoista intervalleista, eli mä oon rakentanut omankin peruskestävyysjuoksut sillä, että siinä tulee erilaisia osioita, että ei ole vaan 60 minuuttia tasavauhtista. Ja tällä hetkellä mä tein ihan 30 minuutin lenkkejä, että useamman kerran viikossa, sit siitä hiljalleen lisää sitä aikaa. Pitää pystyä perustelemaan itsellesi, miksi sä treenaat just tämän verran peruskestävyyttä. Ja siihen perusteisiin tarvitaan sun tavoitteet, eli se riippuu myös lajista. Mulla on ihan perusteet, että miksi mä harjoittelen tähän aikaan vuodesta peruskestävyyttä tällä ja mä haluan, että on tietty määrä ja se on sidottu tietysti siihen aikaan, mitä paljon mä tähän käytän niin kuin viikossa. Ja muu harjoittelu lisääntyy sitten, että mitä lähemmäs mä pääsen kisakautta. Ja nyt tällä hetkellä tää on suurin osa mun harjoittelusta. Tähän elämäntilanteeseen tasavauhtinen treeni onkin tosi tervetullut. Eli mä voin jättää semmoisen intervallityyppisen tai kovempi vauhtiset lenkit sitten pois, vaikka yleensä niin kuin sanoin, niin ne on mun lemppareita. Noniin, pistä tätä ajatuksia, että nautitko sä peruskestävyyden harjoittelemisesta ja miten, ja vai onko se semmoinen ihan niin kuin välttämätön pakko tylsää, niin laita ajatuksia, opitaan kaikki lisää. Moi moi!